Moi! Nyt ei ole remonttia riittää paitaanko. Se on pyykis. Tarvitsee sekin välillä joskus. Pesaasta. Mut joo, nehän oli. Porsonisuuttimet vähän niinku sit mitä oli. Tarkistelin niistä niitä sumukulmia ja noin mitä tuossa hyllys oli, niin vaikutti, että ne on ihan ok. Mä ensin yhdellä kärjellä testasin ja sitten vanhaa vertasin tässä näin. Nyt tästä pitää näin sitten paineet säädellä. Täällähän oli ne. Tuo. Mitä se nyt oli tuo? 150 asteinen 4x35 kärki. Mä nyt laitoin tänne 5x31, eli pikkasen pienempi reikä. Mitä alkuperäisissä suuttimiskärjet oli, mutta toisaalta siellä on 4 sijasta 5 reikää. Että on niinku pinta-ala kyllä kasvaa. Niin. Nyt sitten säätellä nämä kohdalleen tarkkaa. Lukemaan mulle ei näihin ole, mutta sen vanhojen kärkien perusteella ihan siitä, niin kuin siitä päätellen ja tolleen niin kuin yleistietona, mitä näissä on ollut, niin forteistua. Rupesi olemaan vähän erilainen tuo kiraus jo ja toi sumu. Ehkä se siitä niin paranee sitten vielä. Näillä pruutilla. Toi. Oli näissä kyllä aika surkian näköinen tavallaan tuo tämä suutin holkin sisustakin. Oli siellä nokeja ruostetta kyllä. Ihan silleen muutamas mukavasti, muutamas vähän vähemmän. Oho, se on oikein aika alhainen. Kyllä ihan eri tavalla ruuttailee. Uutet käreet.
noilla nurkilla se. Tarttis varmaan jossain vaiheessa kyllä oikeastaan tämä tilata uusi tämä putki tähän näin. Se on jo niin monen kertaan junttailtu kiinni ja sitten tää on, se nyt ei tiedä kuvaus näy, niin tää on hyvin loiva tää kartio tää pää, niin se ei kaikkiin suuttimiin oikein asetu silleen kunnolla. Se tarvitsi olla vähän loivemmalla tuolla kulmalla. Tarvitsee seuraavaan osatilaukseen tuo pistää varmaan tommonen putki kans tilaukseen tosiaan. Vedän mä sen mutun tohon noin. Ei ihan riitä. Pikkasen takaa. Tuo. Se on varmaan aika liki siinä. Niin. Tossa nyt enää noita. Päätökupi kiinni ja ruuvata pruuta paikalle. Sitten jo niitä suuttimien pesiä putsailin, puhaltelin. Tää nyt oikeastaan oletko. Tuonoinen. Kasausta vaille varmaankin. Näet on kyllä. Paskamaisia näet. Nämä suuntehtyy. Ei oikein satu tuohon. Viilapenkin rakko silleen, että saisi siihen tukevasti kiinni. Jossain suuttimista. Suutinputken lähtö on eri linja, niin ne saa tähän luonikkaan. No niin. Se menee tota noin. Pieni aukasun kautta vielä putsaten ennen kuin sen pistää paikalleen. Hiukkasen tuossa. Kun lattia tota aina taroska on. Nää on tosiaan niin perse, että mä malli suutin tähän saada kiinni. Niin, että se pysyy tukevasti. Tarttis oikein joskus viittiin tehdä, inspiroitu tekemään semmonen telinepidike, mistä suuttimen saa näistä kiinnispultin reijistään kiinni, kunnollinen, tukeva, vähän putkimallinen teline tuohon pultin läpi. Ja että se teline olisi tuohon viilapenkkiin kunnolla
kiinnitettävissä. Mutta mun tarvitsee toi yksi ruutta nyt ottaa tossa vielä. Vähän se auki, kun se tipahti tonne. Kun. Ei siellä paljon moskaa passaa olla. Niin tommonen polttoöljypintainen kokkare, se ottaa kyllä sitä roskaa helposti, jos se sattuu tipahtamaan. Taikka pöydälle, lattialle laittaa, tai lattialle tipahtaa siis, taikka pöydän laittaa ilman, että siinä on puhdas paperi alla. Sen takia mulla aina ottaa sanomalehteen tuossa, mä vaihdan sen aina uuteen silloin, kun mä rupean tämmösiä tekemään ja välillä 2-3 kertaakin. Siinä homma edetessäni uusin sen aluspaperin tosta noin, että se pysyy puhtaana ja aina siinä sitten kootessa myöskin polttoöljyastia, pieni keppu tosa noin, missä sitten vielä huljuttelen osat puhtaas polttoöljys ennen kuin mä rupean kokoamaan. Mun nyt kävi tommonen pikku moka. Mun pitää toinen tosta purkii ja putsii. Varmistaa, ettei siis sit vaan niinku jää mitään roskaa. Kun siitähän ei seuraa hyvä, jos siinä menee roskaa moskaa kärkeen. Se kusee heti se suutin. Ja toiminta ei ole lähelläkään sitä, mitä se pitäisi olla. Mut joo, eipä tossa. Mä nyt rupeen tossa purkimaan tota ja katsotaan, mitä sit seuraavaksi tästä tulee videota tästä puutarhatraktorista. Moro!